helvetti, skäbä. Hyppäät prätkän selkään. Mikä tää prätkä puke on oikein? Mä tein skäbän kanssa hyppäät pyörän selkään ja ajaa Amerikan halki. Me tullaan mukaan. Onks alakerros vielä kaikki kunnossa? Se tuli kitarakaulas tonne päkkärille ja joi pullollisen viskiä yhdellä kulauksella. Muistakaa jätkät, Hollywood kills. Kyllä se skäbäkin aika hyvin kesti kylmää. Ei jumala! MC Taalasbiili. 22. heinäkuuta MTV-palvelussa ja C-moressa.